Nyt onkin. No niin, nyt on vihdosta viimein saavuttu tänne supersalaiselle Rauto- ja Taimenjärvelle. Kävelin tänne tommonen jonkunen matka ja tän reissun tarkoituksena olisi kalastaa rautoa ja taimenta. Mutta ei olisi uskonut, että heti tulee kallaa, kun velipoika ja sukulaispoika sai heti tuosta raudun ja taimenen. Jaa, mihin uistimme otti? Tämmösen oranssimusta lottopete. Oranssimusta lottopete. On kyllä viimeisen päälle. Eihän se auttanut itselläkään, kun laittaa kamat kanssa lähteä äkkiä tänne järvelle. Mutta mä nyt lopetan tämän höpisemisen, niin lähdetään heti kalastamaan. On se ihan hyvä kokoinen. Onko se harjus? Mullakin nyt on harjus. Ei pääs karkuun! Kommeita on taimenet, raudut kyllä. Tosi kirkkaita. On punaista. Missä se potki on? No. Kato sama ui. Tämä on siis tosiaan toinen päivä. Nukuttiin ihan hyvin, mutta noin 6 aikaa joutui herätä siihen, kun teltta oli niin sauna, että se ei pystynyt enää nukkua. Mutta itellä ei ole vielä tullut kallaa. Pojat on saanut paljonkin taimenia ja rautoja, mutta vielä on ajojahti mulla päällä. Eiköhän se tässä. Vielä olisi pari päivää aikaa. Nyt on. Rautu! Oi oi. Ei. Totta kai. No niin. Let's go. Eka kala. Ai että. Vähän. Kommea rauta. Tunturia. Viimeisen päälle. Laitahan takaisin kasvamaan. Sinne meni. Ai et. Olihan se mahtava saada. Oikeastaan voi sanoa, että elämäni ensimmäinen rautu oli siinä. Ei yhtään huono. Kato nyt otti.
Pieni taive. Eleekö sä häkkä kaveri? Katsotaan. Sieltä. No niin. Katsotaan minkälainen se on. Semmonen siitä tuli. Ihan komia. Sinne meni. Sieltä. Sieltä tuli semmonen harjus. Hän takaisin kasvoi. Lähtisiköhän se tuosta? Sinne meni. Joo, eka perhorauta. Pintaperholle. Päästään uimaan. Nyt onkin. Nyt on. Oi, paljon ammut. Ei ollut pieni, pääs karkuun. Ei voi olla totta. Täytyy kyllä sanoa, että oli kaikin puoli onnistunut reissu. Elämäni ensimmäinen rautu, paljon harjuksia, taimenia. Mitäpä sitä olisi muuta voinut toivoa. No niin, sepä olisi viimeisetkin kalastelut kalasteltu. Jos tykkäsit videosta, pistä tykkäystä, kommenttia, tilausta. Meillä jatkuu tästä matka huomenna aamulla autolle ja sitten takas kotikonnuille päin. Nähdään ensi videossa.